ensimmäisenä liikkeelle ja vain erien nopeimmille varmuudella finaalipaikka. Tilanteella on 7 Helsingin sijasta ykkösjoukkojen rikkaamäkin siellä aloitti ja viime liikon ja lähtee sitten takasuoraan painamaan. Hyvin niin, että Helsingin sijasta on joukkojen varmasti sieltä sitten jos myös ylöspäin urheilun joukkojen finaali liikkeelle heillä kakkososuudella. Ja tuo kuitenkin edelleen ykkösenä mennään kolmatta osuutta. Jäätyneet potapot sitten ankkureille. Melko tasossa vaihtoon siinä Jyväskylä ja Helsingin Sijasto. Heidän tarvitaan tilanpaikkaa sitten ensimmäisenä aikaa tarvitaan 5-5 kesäurheilijat. Seuraavana Rauta